homman nimi on Underground Donneurs. Morjes Arto. Morjes. Ja se on Tapio T. Terve moro hei. Tänään on perjantai. Tämän videon ja tämän reissun ajana piti olla itselläni Brevet 200, mutta sunnuntain säätiedotus poikkeaa muuten tästä muuten meneillään olleesta kaunista kevätsäästä, niin sitten vaihdoin suunnitelmaa ja homman nimeksi tuli Underground Donneurs ja lähdetään käymään pyöräillen tuolla Sundbyn linnassa ja Evitskuukin tiellä ja Lapin kylässä ja mitäs näitä nyt matkan varrelle tulikaan. Tässä on alustava suunnitelma. Ei ole mitään liian tarkkaa GPS-jälkeä. Semmoisella hyvällä Underground Donneurs-meiningillä lähdetään ajamaan. Mikäs tässä? Sinulla on Focus. Focus, minä en tiedä minkälaiseen seikkailuun päivän vienniksi otettiin gravelia. Niin minäkin otin Gravelin. Helkama kulkurikymppi, Nexus 3 kustomoitu matkamies. Tervetuloa kyytiin. Sillä on valkovuokkoa rinne täys. Komia. Navigoin meitä nyt sillä lailla, että mä tosin nostin reetiin päin. Painavan retropyörän Nexus 3 keveen välitys tässä mäessä tuo mieleen vanhan ralehkin. Paitsi että lähtökohtaisesti jo tämä runko painaa enemmän. Seuraava etappi, Itäinen Kuninkaantie, Överipyn tie ja Niittykylän tie, josta jälkimmäisen varrella tulee Sundbyn linna. Kävin siellä viime lokakuussa tai siinä ympäristössä eräänä lauantai-iltana pyöräilemässä. Oli semmonen olo, että pitää käydä se sama spotti kurkkaamassa uudestaan. Nexukse saa hyvää soundi. Kuunnelkaa. Säksättää niinkö heinäsirkka. Torni. Joskus katsoin, että en ole käynyt, mutta joskus katsoin, että miksi on majakka kuivalla maalla. Sivistin itseäni. Se ei ole majakka. Käytiin viime kesänä, että nyt pääsee siitä tien 51 varresta. Kun länsiväylää jatkaa eteenpäin, niin sieltä pääsee tutkimaan. Se on ihan mielenkiintoinen alue. Onko siellä huipulla joku ravintola vai muistanko väärin? No sitä en tiedä, ei ole sitä katsottu. Siinähän se on Eurovelo 10 tuohon suuntaan, Niittykylän tie, Sundby 4 kilsaa. Tämä on ihan maistuva pätkä. Nami nami. Helekama on gravelipyöränä hyvä. Siinä oli kunnon mäki tuohon gravelin loppuun. Sitten sai asfalttina takaisin.
Tällä kortilla voi keksiä mitä tahansa pyöräilysääntöjä. Sano vielä, että mitä sä keksit? Mä ajattelin, että mä otan... mikä tää oli siis? Niin, tää on nyt ihan retkijaoston pyöräilykortti. Mä otan siihen leiman aina silloin, kun retkijaoston kanssa lähden pyöräilemään ja täytän sitä semmosena pyöräilypassina, että sit kun on tarpeeksi pyöräily, niin sit mä voin ostaa itselleni jäätelöä. Nyt oltiin Sundbylinnassa noin 16.30. Siuntio on syömään. Tämä oli mukava kohde kyllä käydä katsomassa. Vaikuttava. S-Market lounas. Ja nyt nämä leikkis, että tämä olisi brevettikontrollipaikka. Kerran tämä olikin. Parasta enää. Sama meininki Miehikkälässä ja Siuntiossa. Onpas tuuli. Melee-kone. Ajajat aeron asentoon. Leukas temmii. Tässä vaan pitää aina muistaa, että on käsi kaapeli alla, jos nousee äkisti ylös. Pitkää loivaa nousua. Nexuksen ykkönen pelaa. Taustalla vaikuttaa S-Marketin pihalla nautittu roiskeläppä. Noniin, 45 kilsaa, 2 tuntia 49 minuuttia. Ja tämä Kaukolahdesta startaten. Minä niistä. Ei haittaa. Lapinkylän kyläkaupassa on tämmönen kiva katettu terassi, ikkunoilla lämpöinen. Kai sitä jotenkin niin sillä random orientoitunut, että aina pitää kaikki eväät välttämättä syödä metrin päässä pyörästä. Ollaan ihan reilut tauot petty Sundbylinnassa tai linnan tuntumassa koskea ihaillen. Sä tapasit jotain kavereitakin siinä ja Siuntiossa syötiin ja nyt tähän sitten spontaanisti jätskille pysäyttiin. Tämmöisen niin pitkän matkan pyöräilyharjoitteluun kuuluu myös tää ravintoharjoittelu. Näinpä. Ja olen ihan tosissani, vatsaa pitää myös harjoittaa. Mä oon sen verran hyvä kotona juomaan kahvia ja syömään kaikkia herkkua, että sitä tulee sitä reeniä siinä ihan kun keittää iltapäiväkahvit tai iltakahvit viimeistään tähän aikaan ja ottaa sen pullan ja kupin kahvia ja nami nami. Täällä on aito kyläkaupan tunnelma. Miten se oli paljasta betonia ja semmonen kaupan tuoksu. Ja kyläkaupan tuoksu. Joo.
Mistä tämä on merkki? Melkein tuli kettukolari. No ei mitään. Siis samalla tavalla ihmisen tottunut kuin siis paikalliset kissat tyypillisesti. Joo. Kyllä nämä alkaa olla homma, että ollaan lähes urbaanissa ympäristössä. Joo. Hieno eläin. Mikaelin kanssa näemme meidän omatoimi yöpirkassa hirven. Se tömisi komeasti. Juoksi tie yli turvallisen etäisyyden päässä ja sitten metsäkin tömisi. Mä oon melkein kerran suunnistanut hirvikolarin. Oh, suunnistanut? Joo, juoksin metsässä ja tultiin hirven kanssa niin vasta, että se meni tosta hyvin läheltä edestä. Se oli sellainen, että melkein juoksin päin. Retkijaoston eläintari. Tuolla on se vanha tuolla. Täten todistettakoon lenkki suoritetuksi. Erittäin hyvä. Tuolla toisella puolella pitäjän tupa myös on seurakunnan omistama juhlatila. Tämä on joku vanha ulkosauna tässä hirsirakennus. Joo. Sitten on Espoon tuomiokirkko tietysti tässä. Sen Siuntionkivikirkon serkku, sisarus. Niin onko ne ollut samoja rakentajia, mitä täällä on pyörinyt kivimestareita? On. Ne on niinku kulkenut tästä pitkin Joo. lannikkoa. Mä menen tähän pyöräilykiertoon. Joo. Merkille. Tästä eteenpäin pyöräily on kielletty. Niin täytyy muuttua jalankulkeeksi. Mukavasti sai semmoista brevettiajotuntua tällä pyörällä. Jäätelön ja limun voimalla. Sai ihme potkun jalkoihin ja tämä pyörä suorastaan liiti. Että ensimmäistä B200 tällä ootellessa. Tullut aika kiittää sinua, hyvä ystävä, tämän videon katsomisesta. Toivottaa iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takuvarasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyllisten jutujuurten merkissä. Kiitos kun olit mukana. Sanotaan yhteen ääni, että heippa! Lähdetään tästä hommaamaan itsemme koteihimme ja pidetään yhteyttä ja ketjut kirjoilla ja pyöräillä. Morjes! Morjens. 68 kilsaa plus 10 kilsaa tuossa kotipuolessa siirtymistä. Eli lähempänä 80 tänään.